No se on Kesti Jasse täältä Guesthouse-studiolta, terve. Kuulonhuoltoliitto pyysi mua tekemään tällaisen lyhyen videon, jossa mä kerron teille kuulokekuuntelusta ja että miten sellainen tapahtuu turvallisesti, mutta silleen niin kuin hysterisoimatta tai panikoimatta. Se on yllättävän easyä. Mä ajattelin puhua teille silleen ihan tällä niin kuin käytännön kautta. Äiti on opettanut, että kun eka kertaa tavataan, niin pitää esitellä itsensä. Eli mä oon tosiaan Jasse ja mä oon tällainen musiikin moniottelija. Mä oon studioteknikko, livemiksaaja, masteroija, tuottaja, säveltäjä, vaikka mitä. Kaikki ääneen käypä on mun alaani. Ja mä oon kiertänyt tuolla neljännesvuosisadan kaikkien eturivin bändien kanssa, niin kuin Tuure Kilpeläinen, Elastinen, viimeksi oli Apulanta ja kaikennäköistä tällaista. Ja mä oon miksannut ja masteroinut tuhansia radiokappaleita ja levytyksiä tässä vuosien varrella. Eli mä silleen niin kuin tavallaan tiedän, mistä mä puhun, mitä ääneen tulee. Okei, lähdetään siitä, että millainen on hyvä kuuloke ja miksi kuuloke on hyvä. Ihmisen kuulo on rakennettu silleen vekkulisti, että kovempi ääni peittää aina matalemman, hiljaisemman äänen alleen. Ja miksi tämä on tärkeää tietää kuulokekuuntelussa? No esimerkiksi sen takia, että kun sä ostat jotkut tommoset halppiskuulokkeet, jossa lukee isolla, että Mega Bass, Turbo Basso, Pow, Laser, basso. Aina painotetaan sitä bassoa. Niin kun meillä on hirvittävä korostuma siellä bassossa, niin sehän voi ensi alkuun tuntua voimakkaalta ja näin poispäin. Mutta jos me korostetaan tuollaista niinku alataajuutta kauheasti, niin se maskaa alleen niitä ylempiä taajuuksia, mikä on niinku selkeyden ja erottelevuuden kannalta sitten toisaalta se kaikkein tärkein asia. Siis ihmisen kuulohan on herkistynyt kaikkein eniten tälle keskialueelle, eli tälle puhetaajuudelle. Tämä on ihan biologinen juttu. Tätä vastaan ei kannata taistella, koska näin se on. Niin nyt kun me otetaan tosiaan se megabasso, joka jyrää kaikki muut taajuudet alle, niin tulee kauhea tarve nostaa kokonaisvolyymea, että me kuullaan myös laulun sanat ja kaikki vaikka kitaran nyanssit tai pianon pienetkin yksityiskohdat ja näin poispäin. Ja se on aivan oikea reaktio, koska näin se kuulo toimii. Mutta mitä korkeammalle me nostetaan sitä volyymea, niin sitä suuremmassa vaarassa meidän kuulo on. Tämä käynee ihan järkeen nyt, kun sen näin niin kuin avaa puheella. Ja sanoisin vielä sen, että miksi on niin paljon markkinoilla näitä megaturbo hyperbasso-kuulokkeita. No se kielii laiskasta kuulokesuunnittelusta. Nimittäin kun me otetaan kuulokeelementti ja pannaan se koteloon, niin se automaattisesti korostaa hirvittävästi sitä bassoa. Niin hyvä kuulokesuunnittelija osaa kiertää tämän basson korostuksen. Eli kyse on vaan siitä, että ei ole vaivauduttu suunnittelemaan sitä kuuloketta tarpeeksi hyvin, vaan se on annettu markkinointiosastolle, että me tehtiin tällaiset, myykää. Ja nehän sitten kyllä myy. No sit kun me ollaan hommattu sellaiset hyvät kuulokkeet, jossa on tasainen taajuusvaste, joka ei peitä mitään toista osa-aluetta alleen, ja sitten toisaalta siellä ei ole mitään hirveitä kuoppiakaan, jotka kadottaisi sitä musiikin nyanssia. Niin kun sä paat ne ensimmäisen kerran päähän tuollaisten megabassohirviöiden jälkeen, niin se kuulostaa tosi ponnettomalta. Totta kai sä oot tottunut sellaiseen niin kuin soundiin, mutta aivo on todella tehokas tietokone. Tämä ei ole mikään tekoälyvekotin tämä pääkuuppa, vaan tämä on ihan oikeasti älykäs. Niin jo päivässä, mutta parissa päivässä se tajuaa, että ei hitto,
tältähän se musiikin pitää kuulostaa. Ja sen jälkeen kaikki semmoinen niin kuin bassoilla tukottava musiikki kuulostaa lähinnä niin kuin aivan karseelta. Niin, mä oon tosiaan kuulokesuunnittelija myös ammatiltani. Yksi yleisimmistä kommenteista, kun ihmiset pääsee esimerkiksi mun suunnittelemien kuulokkeiden äärelle, on se, että voi hyvänen aika. Mä luulin, että mä tiedän tämän mun lempikappaleen, mutta en mä tiennyt, että tuolla taustalla on piano tai akustinen kitara tai jotain tällaista, että löytyy sitä nyanssia, että vanhatkin biisit kuulostaa taas uudelta. Ja se on mahtava hetki, kun pääsee niin sanotusti hifin äärelle. Ja ei. Se, että on tasainen basso eikä korostettu basso, niin se ei tarkoita ponnettomuutta. Se basso menee hyvissä kuulokkeissa ihan sinne infrataajuuksille, kuulon ala-alueelle asti, oikein voimakkaasti ja silleen kunnolla. Ja sillä lailla niin kuin ne musiikin tekijät on siellä studiossa tarkoittaneet, että tältä tämä mun musiikkini pitää kuulostaa. Miksi sä haluaisit pilata sen? Ethän sä pistä keltasävyisiä aurinkolasejakaan päähän, kun sä rupeat katsoa elokuvia, jotta kaikki näyttäisi vähän pehmeämmältä ja lämpimämmältä. Se ei toimi sillä lailla. Toinen merkittävä seikka on sitten melun vaimennus. Toki jos sä kotona hiljaisuudessa kuuntelet kuulokkeilla musiikkia, niin sittenhän sulla voi olla vaikka täysin avoimet hifi-kuulokkeet, koska siellä ei ole sellaista meteliä, mutta annas olla, kun sä lähdet tonne liikenteen sekaan tai kaupassa käymään tai mitä tahansa, jossa on sitä hälyä, toimistot, kahvilat, näin poispäin, niin päästään taas siihen masking-efektiin, eli kovempi ääni peittää alleen hiljaisemmat äänet, niin jos sä liikenteen seassa yrität kuunnella musiikkia sun kuulokkeilla, niin tokihan sä haluat sitten nostaa sitä musiikin tasoa koko ajan ylemmäs ja ylemmäs, että sä saat sieltä ne kaikki nyanssit ja selkeyden taas esiin. Ja kierre on valmis. Sitten sä kuuntelet vähän liian lujaa ja päivän päätteeksi sun korvat soi, joka on muuten tosi hyvä indikaattori siitä, että sä oot kuunnellut liian lujaa. Siellä elimistö varoittelee, että nyt me ei pysytä enää tässä mukana ja kohta onkin kuulovaurio valmis. Kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että esimerkiksi nappikuulokkeessa on hyvä istuvuus, eli se toimii samalla lailla kuin sormi, kun sä tunget sen sun korvaan, että se tukkii ympäristömetelin. Tai sitten, että sulla on niin sanottu over-ear-kuuloke, joka peittää sun koko korvan tiiviisti, eli vaimentaa ympäristömeteliä. Mutta mikä vielä parasta, että sulla on hyvin niin sanotusti passiivisesti vaimentava kuuloke, mutta siihen kun me yhdistetään vielä vastamelu, niin herranen aika, ympäristömetelin taso tipahtaa niin matalalle, että sä voit nauttia siitä musiikin kaikista yksityiskohdista nostamatta sitä volyymea hirveästi, koska siellä ei ole sitä hälyääntä maskaamassa sitä musiikkia. Eli kaikki nämä vastamelutoiminnot, oli ne sitten aktiivisia tai passiivisia, niin ne tekee kuulolle todella hyvää silloin, kun me kuunnellaan musiikkia. Ja tuommoisella hälyvaimennuksella, oli se sitten aktiivista tai passiivista, niin sillä on muitakin positiivisia vaikutuksia. Nimittäin sun ei edes tarvitse kuunnella musiikkia, niin homma paranee kummasti. On nimittäin ihan läpeensä tutkittu asia, että kaikki tämä liikenteen ja ympäristömeteli, mikä kaupungeissa vallitsee, niin se on yllättävän korkealla tasolla, siihen on vaan ihminen tottunut. Ja kaikki tommonen ylimääräinen häly, se aiheuttaa stressiä, väsymystä ja semmoista hermostuneisuutta muun muassa. Hyvillä vastamelukuulokkeilla esimerkiksi sä pystyt rauhoittuun paremmin, kun siellä koko ajan ei ole kauheata huminaa sun muuta. Mene vaikka ruokakauppaan joskus vastamelukuulokkeiden kanssa
huomaat, älä kuuntele mitään musiikkia, kokeile vaan laadukasta vastamelua, niin sä huomaat, että kuinka hirvittävä meteli sellaisessakin mestassa on, koska siellä kaikki, puhumattakaan siitä, että siellä soi musiikki taustalla ja ihmiset pölisee, mutta siellä on hirvittävästi kylmäkaappeja, jotka humisee ihan valtavasti. Näitä ei vaan huomaa arkipäivässä, mutta kyllä sen huomaa sen rauhan sitten, kun testailee tällaista. Puhumattakaan siitä, kuinka esimerkiksi opiskellessa tai saatikaan, jos on NS-kirjoilla, niin tollainen ylimääräisen metakan vähentäminen auttaa keskittymään. Noniin, nyt me ollaan päästy siihen, että me ollaan saatu taajuusbalanssi kondikseen ja hommattu ne laadukkaat kuulokkeet ja torpattu sitä meteliä kanssa. Eli ei tarvitse kuunnella liian lujaa, mutta kun välillä on kiva vähän tykitellä lempibiisiä ja näin poispäin. Niin mistä me tiedetään, että kuinka lujaa on lujaa? Ja kauanko aikaa me voidaan milläkin volyymilla kuunnella sitä musiikkia ilman, että meidän kuulo on vaarassa? No netistähän löytyy kaiken näköisiä hienoja kaavioita, että minkälaista vastaa tämä desibeli ja kauanko sille voi altistua ja näin poispäin. Mutta mä en oikein tiedä, milloin ne on oikein rakennettu. Joskus 70-80-luvulla ehkä, jolloin meillä ei ole ollut niin paljon vaihtoehtoja äänen tuottamisvehkeistä, koska ne on aivan naurettavia. Vasta katoin, niin siellä oli esimerkiksi ovikello vastaa jotakin äänenvoimakkuutta. Minkälainen ovikello? Semmoinen, joka soittaa sulle Bachin preludeja vai semmoinen mekaaninen bling-blong vai mitä? Eihän se kerro mitään. Tai sitten siellä oli esimerkiksi 100 desibeliä vastaa hiusten kuivaajaa. No ehkä silloin joskus 80-luvulla se on vastannut jonkunlaista hiusten kuivaajaa. Ja just testasin en omaani, mutta vaimoni hiusten kuivaaja, niin se oli 80 desibeliä, eli 20 desibeliä hiljaisemmalla, mikä on valtavan ero. Nimittäin desibeliasteikkohan on logaritminen eikä lineaarinen. No mutta joka tapauksessa, jotta teidän ei tarvitse pähkäillä, että kuinka iso ääni on moottoripyörän ääni, niin mä väännän teille rautalangasta. Noniin. Eli väännetään rautalangasta ja todella selkeillä esimerkeillä, että kuinka lujaa on lujaa ja kuinka hiljaa on hiljaa ja mikä on turvallinen kuunteluvolume. Ajatelkaa, että me ollaan samassa huoneessa ja mä puhun nyt hyvin selkeästi, koska teen tässä videota, enkä mä tupise tällä lailla. Mä en tiedä, tupisenkö mä muutenkaan, mutta selkeästi artikuloiden puhe on noin 75 desibeliä. Ja se on, kuulkaas, tosi turvallinen kuunteluvolume. Ihminen voi kuunnella tällä volumella päivät pääksytysten. Et voitte vaikka viikkokausia kuunnella mun papatusta, jos jaksatte. Kukaan nyt välillä. En mä tiedä, onko mun jutut niin mielenkiintoiset, mutta tiedättepähän ainakin, että tällainen kiinnekohta on noin. Nämä on siis karkeistuksia, totta kai. Kyllähän te nyt ymmärrätte. Mutta tämä on 75 desibeliä ja suurin piirtein tämmöisellä voimakkuudella voitte kuunnella musiikkia niin paljon kuin sielu sietää. No niin, ja seuraava aste on semmoinen liikunnan opettaja, joka siellä juoksuradan varrella kertoo niille viimeisillekin Cooperin testin suorittajille, että yrittäkää nyt löntystää sieltä äkkiä tänne maaliin, että ruokatunti alkoi jo puoli tuntia sitten. Se on noin 85 desibeliä. Tämä ei ole vielä huutamista, tämä on vaan täpäkkää, kovaäänistä puhetta. Ja tollasella volumella te pystytte kuuntelemaan, se on niinku, ajatelkaapa, että siinä musiikki tulee tuolla voimakkuudella, niin se on jo sillä lailla, niinku, että aika kovaa. Sitäkään ei tarvitse vielä huolestua. Te pystytte pari tuntia päivässä tolla volumella kuuntelemaan lempimusiikkianne ihan hyvin. Siinä ei vielä lähde korvat soimaan. Jos lähtee,
niin se on liikaa teille, koska jokaisen ihmisen kuulohan on tietenkin yksilöllistä. Joillakin on niin sanottu rautakuulo, että se ei mene niin kuin kovemmastakaan volyymesta miksikään, ja toisilla jo vähänkään voimakkaampi meteli rupeaa rasittaan kuuloa tosi paljon. Eli nämä on tämmöisiä keskiarvoistuksia nämä mun esimerkit. Muistakaa se. Okei, sitten mennään sinne yläkanttiin. Mulla on tähän esimerkki, mutta minä en jaksa, minulla on kurkkukipiä. Mutta ajatelkaapa, että te olette urheilukilpailussa, vaikka lätkämatsissa, ja siinä vieressä joku todella innokas fani on eri mieltä sen tuomarin kanssa, ja karjuu sillä lailla, että se varmasti kuuluu se tuomari sinne kentän laidalle asti oman mielipiteensä, niin tollainen niin kuin suoraa huutaminen, se on noin 95 desibeliä, noin niin kuin karkeistetusti. Ja sehän on todella kova ääni. Ja tässä 95 desibelissä suurin piirtein pyörii tommonen keskimääräinen popmusiikin livekeikka. Eli tulee tanakasti, ja sitä ei kannata kuunnella kuin semmonen tuntiputkeen viikossa ennen kuin se alkaa rasittaa teidän kuuloelimiä. Tietenkin esimerkiksi livekeikalla, siellähän on suvantokohtia. Siellä tulee niin kuin kovat kohdat, voi tulla sitä 95 desibeliä, mutta siellä on monesti vähän hiljaisempia biisejä joukossa ja biisien väliä sun muita. Niin sitäkään ei tarvitse silleen, että menen keikalle, kuuntelen sitä tasan tunnin, lähden pois, ettei kuuloni kärsi. Sitä paitsi kuulotulpathan on tosi käteviä keikoilla. Ja kun te tiedostatte, että mitä ne korvat teille kertoo, jos tulee semmoista paineen ja semmoista niin kuin inhottavuuden tuntoa, niin te olette luultavasti altistuneet liian kovalle metelille liian pitkä aikaa. Ja jos teidän korvat rupeaa soimaan, niin se on niin kuin hälytyskello. Hälytysmerkkiääni on korvien soiminen. Niin silloin kannattaa kyllä ihan oikeasti miettiä, että nyt vältellään tällaisia voimakkuuksia, koska kukaan ei halua kuulon alenemaan. Jos ei puhuta siitä tinnituksesta, joka on siis semmoinen jatkuva ääni sun korvassa, joka ei lakkaa edes yöllä, se on aivan kauheaa. Luojan kiitos, mulla ei ole sellaista. Niin jos hankitte itsellenne vaikka ihan normaalin kuulon aleneman, niin se on niin kuin te käärisitte päänne sellofaaniin. Se on, tehkää näin. No niin, nyt pyytäkää jotakin puhumaan. Niin teidän elämänne on tällaista, ja siihen ei auta kuin kalliit kuulolaitteet, jotka ne on tietenkin kompromisseja kanssa. Mun isäni oli ammattirumpali. Ja sehän hakkasi bändeissä vuosikymmeniä rumpuja ja peltejä ja näin poispäin. Niin vanhemmalla iällä sen yleisin sana oli, mitä? Ja sitten se aina valitti sitä, että kun ihmiset ei nykyään enää puhu selkeästi, että hirveätä tupina, että ei niiden puheesta saa mitään selvää. No me raahattiin sitten se vihdoin kuulolääkärille ja hommattiin sille kuulokojeet ja sitten se oli kysynyt, että oho, täällä on hirveästi kaikkia ääniä täällä maailmassa. Ja ihmisten puheesta rupesikin yhtäkkiä saada selvää. Niin vaikka olisitte nuoria ja kuolemattomia, niin teillekin se ikä karttuu ja pitäkää nyt hyvänä aika sitä kuulostanne huolta. Niin on sitten vähän kivempaa myöhemmälläkin iällä dikkailla sitä musiikkia. Ja saatika läsnä olevien ihmisten puhetta. Joo, tämmönen. Toivottavasti saitte tästä nyt jotain inspiksiä ja oli hyötyä. Kiitoksia. Moro!